Sari tässä moi! Tällä videolla mä näytän, kuinka teen lisäykset Elämä on runoruudussa. Alussa mulla on silmukat vain 2 puikolla, eli puolet puikon silmukoista vastaa yhtä kaavion toistokertaa. Ja koko kerroksen aikana kaavio toistetaan 4. Ja tuossa kaavion alussa tehtävät lisäykset tehdään juuri ensimmäisen silmukan jälkeen. Keskimmäinen silmukka tässä tokalla kerroksella neulotaan oikein, ja sitten puikon ja kaavion lopussa tehtävä lisäys tehdään juuri ennen viimeistä silmukkaa. Ne lisäykset tehdään aina tänne puikolla olevaa silmukkakerrosta edeltävälle kerrokselle, eli tässä tapauksessa luomiskerrokselle. Mutta sama pätee sitten myöhemminkin, eli puikkoa edeltävälle kerrokselle neulotaan ne lisäykset. Ja tosiaan ihan ensimmäinen silmukka neulotaan ensinnä oikein ja tehdään lisäys heti sen perään. Eli nostetaan täältä nyt luomiskerrokselta tässä tilanteessa, eli tätä puikkoa edeltävältä kerrokselta nostetaan silmukka puikolle ja neulotaan se oikein. Näin, nyt on tehty ensimmäinen lisäys. Keskimmäinen silmukka neulotaan normaalisti oikein, ja sitten puikon ja kaavion lopussa oleva lisäys tehdään juuri ennen tätä viimeistä silmukkaa. Eli täällä myös nostetaan puikkoa edeltävältä kerrokselta silmukka puikolle, neulotaan se oikein, ja sitten neulotaan varsinainen silmukka. Näin. Nyt on toistettu kaavio 1 kerran, on lisätty silmukat 3-5, ja täällä puikon alussa toinen silmukka ja puikon lopussa toiseksi viimeinen silmukka on ne silmukat, mitkä ollaan lisätty työhön. Toistetaan sama sitten vielä näille lopuille, eli kaavioista toistetaan yhteensä 4 kertaa. Ensimmäinen silmukka neulotaan oikein, nostetaan sieltä puikkoa edeltävältä kerrokselta silmukka puikolle, neulotaan se oikein, neulotaan keskimmäinen oikein, ja sitten nostetaan taas ennen viimeistä silmukkaa puikkoa edeltävältä kerrokselta silmukka puikolle, neulotaan se oikein, ja sitten neulotaan itse viimeinen silmukka. Näin on neulottu puolet tästä kerroksesta, ja sitten vielä sama tälle viimeiselle puoliskolle, eli puikon alussa lisäys tehdään neulomalla ensin oikein, ja sitten nostetaan silmukka puikolle ja neulotaan se oikein. Keskimmäinen silmukka neulotaan normaalisti oikein, ja viimeinen lisäys tehdään sitten juuri ennen viimeistä silmukkaa. Nostetaan sieltä silmukka puikolle ja neulotaan se oikein, ja neulotaan se viimeinen silmukka, ja sitten vielä viimeinen toisto. Eli ensin neulotaan ja tehdään lisäys heti sen neulotun jälkeen. Keskimmäinen neulotaan normaalisti, ja sitten viimeinen tehdään lisäys ensinnä, ja sitten neulotaan varsinainen silmukka. Eli tästä huomasitte, että sen pystyy myös nostamaan hyvin monella tavalla sen silmukan sieltä aikaisemmalta kerrokselta ja pystyy neulomaan sen, tai sen pystyy neulomaan jopa niinkin, ettei sitä nosta sieltä ollenkaan. Sen kuvan koukun päällä kaivaa sen edellisen kerroksen silmukan ja neuloo suoraan siihen. Kannattaa tähän kokeilla vähän eri tapoja ja löytää se oma juttu. Mä itse käytän eri tapojen yhdistelmää vähän riippuen siitä, että ollaanko puikon alkupäässä, keskellä vai täällä lopussa. Silloin kun lisättävä silmukka tehdään kuviovärillä eli kontrastivärillä, on mahdollista, että sinne jää hiukan sitä kontrastiväriä näkyviin, niin että se ei ole kovin siistiä ja nätti, niin silloin kannattaa neuloa se lisättävä silmukka kiertäen. Eli niin, että se lisättävä silmukka menee ristiin. Silloin siitä tulee paljon kompaktimpi, eikä sinne jää niin paljon tilaa niille erillisille langan osille nähtäväksi. Ja sama täällä loppupäässä. Eli kun nostetaan silmukka tähän puikolle, niin sen voi neuloa nyt esimerkiksi takareunasta niin, että se silmukka menee kierteellä. Sitten vastaavasti seuraavalla kerroksella se kohta, missä on tehty kontrastilisäys kierrettynä silmukkana, niin siinä kannattaa sitten se ihan
ihan puikon viimeinen silmukka neuloo kiertäen